No niin, no niin, hyvää huomenta, ja mä sain just tämän videon laitettua tulemaan tässä justiin, ja nyt pitää lähteä kahville, kello on kota 7, mä en tuntiin suonut kahvia, 6 noussut ylös, ja nyt mä en suonut kahvia tuntiin. Joo, tuntiin suonut kahvia, ja sit mä testailin eilen tällaista. Nails Polish, valkoista kynsilakkaa. Testailin eilen, eikä tää ollut meikäläiselle tarkoitettu. Ei. Se ei sovi ollenkaan meikäläisen kynsiin. Valkoinen kynsilakka ei sovi meikäläisen kynsiin ollenkaan, ei sovi yhtään. Se on se musta kynsilakka, se on siinä, mutta muuten ei toimi ollenkaan, ja nyt ei ole kynsilakkaa, ei ole mustat nytten. Joo, ei siitä sen enempää siitä asiasta. Ja sit mä löysin itseltäni, kun mä ajattelin, kun multa loppuu joulukahvi. Tämä loppuu. Mä saan nyt jouluset kahvit tästä nytten. Ja mä mietin, että miten mä saan jouluset kahvit itselle lisää jatkossakin nytten vielä. Keitettyä tommoista vähän joulusempaa tällaista kuin kanelia kädemumman makuista joulukahvia. Joulukahvia saisin maistumaan itse, tai saisin itselleni. Niin, sit mä muistin, että mullahan on sitä Kennedy. Ja sitten Kademomme, niitä löytyy. Mä saan joulunet kahvit tuossa noin sitten. Ja sit mä muistinkin, että mä olin ostanut itsellekin sitten pehmeitä taateleita, taatelit naamariin. Syö sinäkin taateleita ja voit paljon paremmin. Joo, ei mitään, mukavaa tiistaita kaikille, nyt on ihan jees ilma. Ei tuule, eikä tule vettä. 5/5. Ilma on aika lailla hyvää. Jes, just katoinkin tosta ilmatieteilijätoksen säätä. Ei tule vettä, eikä tuule ollenkaan. Niin ilma on kohdallaan silloin, ilma on silloin ihan jees. Pimeätä pikkusen on, mutta ei anneta sen pimeyden haittaa tätä päivää. Ja mennään tästä ihan mukavasti tähän päivään. Ihan sillai kepein askelin, mennään tähän 10. joulukuuta kepein askelin, ja se olisi sitten 10. joulukuuta, ja lähdetäänkö me sitten tästä sitten etsimään. 12. päivä löytyy, 11. päivä löytyy, 13. 20. 16. 19. 17. 23. 24. 18. 10 löytyi, mistä se löytyi? Joo, lähdetään availemaan, mitä 10-luukusta löytyy sitten, niin avataan se tässä sitten. Tästä sitten avataan, mitä 10-luukusta löytyy. Mitä tuolta 10:stä löytyy, niin lähdetään tästä kattoon. Here I come. Mikäs 10:stä löytyi? Ai. 2 sorsaa löytyy 10-luukusta. Ne siellä kattelee. Joo. Tällaista. Mut joo, siinä oli 10-luukku auki sitten. Siinä oli 10-luukku, ja sillä mennään sitten tähän aamuun nopeasti. Nyt sitä kahvia naamariin, niin että olis jo, että kun ajatelkaa, miten tunti voi mennä, että mä en saa kahvia tuntiin. Ajatelkaa, yhteen tuntiin mä en saa kahvia. Kun tässä on jotain, tässä on hämärä. Yleensä ihmiset jo vetelee saman tien, kun ne nousee ylös, niin on jo kahvit naamarissa melkein saman tien. Mut minä en saa tuntiin kahvia vielä ollenkaan. Kello on jo 7, ja ei ole, mä oon 6 noussut ylös. Jos mä olisin noussut 7 ylös, kello olisi nyt 8, ja mä en kerkeä hirveästi kahvia naamariin vete, jos kello olisi nyt 8, niin mun pitäisi ihan kohta lähteä liikenteeseen. Näin. Pitäisi lähteä sitten aika nopeasti liikenteeseen, jos kello olisi 8. Mä en kerkeä kauheasti mitään kahvia tässä hyppimään naamariin, jos kello olisi 8. Ei silloin juotaisi kahvia naamariin, jos kello olisi 8. Ei silloin mitään kahvia juotas. Mut ei tästä nyt sen kummempaa siitä asiasta. Kaikki on ihan 5/5. Tälle päivälle ihan mukavaa päivää kaikille, ja viettäkää mukava tiistai.
Ja yrittäkää saada joulufiili, joulumieltä itsellesi. Yrittäkää saada joulumieltä kaikille säädyille, joulumieltä ja muillekin, niin yrittäkää saada sitä joulumieltä tulemaan. Et sellaista. Enää 14 yötä jouluun on. Joulukuu lähestyy. Ja kun joulukin lähestyy. Joulukin lähestyy. Kymppi. 14 oli. Kyllä se vaan 14 päivää on jouluun vaan. 14 yötä niin joulukin tulee. Mutta ei siitä sinne enempää, niin ei mullakaan muuta ollut tähän aamuun, että katsotaan. Ja tänään on 4 astetta pakkasta, illasta vain 6. Se olisi niinku keskiviikkoon asti 6 astetta aamuun asti. Sitten se hiipuu 9:00. Ja sitten se alkaisi meneen silloin kello 15. Se hiipuu huonosti lumirännäksi, sitten alkaisi vettä sataa illasta. Jatkuu torstaina vetenä, lumivesin vetenä 0. 2-0 lämmintä menee torstai-ilta, perjantaina se vähän pakkasella, käy pakkasella, pikkusen tulisi lunta. Sitten taas menee lauantaina se olisi taas niin kuin 1 asteen lämpötila. Ja sunnuntaina pitäisi tulla taas lunta ja vettä. Näin. Ja tänään niin kuin sää tuntuu, että olisi 800 pakkasta. Ja illasta 10 astetta pakkasta. Näin se vaan tuntuu, toi 6 asteen pakkane. Mut ei anneta sen pakkasen häiritä sen enempää. Niin. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille tähän päivään. Tai ei anneta sen niin kun ton pienet pakkaset haittaa mitään. Mutta ei muuta kuin mukavat tiistait kaikille. Ja koittakaa saada sitä joulumieltä. Itse kullekin, koittakaa löytää joulufiilistä, niin itsekin yritän löytää. Ja tänä vuonna en ole hirveästi joulumusiikkia kuunnellut. Mä oon hukannut mun ne parhaat joulukappaleet, ne tietynlaiset joulumusat, mulla on ne jossain. En tiedä nyt missä ne löytyy, niin niitä en ole nyt kuunnellut hirveästi joulumusiikkia. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin katsotaan miten saadaan joulufiilistä aikaiseksi. Ja ei muuta kuin oikein mukavaa tiistaita kaikille näihin kuviin ja tunnelmiin. Pitäkää toisistanne huolta. Lippu korkealla, tanko liukkana, se omat riitä. Pitäkää toisistanne huolta ja viettäkää mukava. Onko koulupäivää, onko työpäivää, niin näin. Viettäkää niissä oikein mukavat päivät tänään näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.